aivan hävisi soi. Seudut vierahtavat huudet, mieltä on jo katkeruudet, vaikkei menneestä vois mitään unohtaa. Sulle kertoa voin sen nyt, yötäkään ei ole mennyt, etten unissain ois nähnyt Karjalaa. Ystäväni, muistathan, lippulatukset laatokan, laineet lempeämmin laulella ei vois. Ystäväni, muistathan, rangat rakkaat Andrean, hienot alat, korpisalot Karjalan. Kekiniemen, Kuparsaaren, Vuoksen yllä sateenkaaren, ne mä muistan niin ja paljon muutakin. Sitä toiset tiedä eivät, kuinka paljon meiltä veivät, kaipaan kotia sen pihapuutakin. Ystäväni, muistathan, liplatukset laatokan, laineet lempeämmin laulella ei vois. Ystäväni, muistathan, rannat rakkaat Andrean, hienot talot, korpisalot Karjalan. Kuka ties mä kerran palaan, Käkisalmen sorta valaan, siitä selviäisin miettimään vain jään. Katsoa nyt kuinka kestäis, kyneleensä miten estäis, kotiseudut Andrean jos vielä nään. Ystäväni, muistathan, lippulatukset laatokan, laineet lempeämmin laulella ei vois. Ystäväni, muistathan, rannat rakkaat Andrean, hienot talot, korpisalot Karjalan. Ystäväni, muistathan, lippulatukset laatokan, laineet lempeämmin laulella ei vois. Ystäväni, muistathan, rannat rakkaat Andrean, hienot talot, korpisalot Karjalan. Nyt tuli tämmöinen laulu sen takia, kun tämmöinen uusi kirja tuli nyt myyntiin, niin tosiaan tässä on kaikki sitä nyt tästä niin kuin Karjalasta, tässä näiden kahden kannen välissä niin siitä, että tosiaan, että siinä niin kuin tässä kyllä muistuu mieleen kaikki tuommoiset Laatokat sun muut. Tässä on ihan samalla tavalla, että kirjan pappakin muistelee. No niin, kyllä. Liplatukset laatukan no niin, rannan ja kyllä. Mitä kaikkea sinne rajan taakse junalla jäi. Junalla mentiin sitten, lähdettiin karkuun sitten. Ja, että tämmöistä se elämä oli siihen aikaan. Muisteletko sä sitä Karjalaa usein? No en minä nyt hyvin usein. Ne on mennyttä, mikä on mennyttä. Ei sitä mitään kannattaa enää ruveta, mutta jos... Tulisi sieltä jonkunlainen läntti, mutta enpä usko, että kukaan lähtee sinne. Mutta sä et ole käynyt katsomassakaan paikkoja. En ole käynyt. No, välirauhan aikaa kyllä kävin, mutta se oli vaan semmoinen... Se oli vuonna 44, siitä on tosi kauan. 44 vuonna, niin siellä käytiin sitten minun äidin siskon maa oli siellä ja käytiin heinää, tehtiin heinää 2 viikkoa ja... Sitten taas lähdettiin sieltä, kun tuli taas, ei sopineet niin keskenään niitä, että niin piti lähteä ja sinne tuli ne jäi. Tuli uudestaan sota, niin. Sota alkoi taas, se loppusota sitten. Ja... Mites tekisikö sun mieli käydä siellä? No en tiedä yhtään, kun ne on niin muuttuneet ne maisemat, niin mahtaisikohan niitä. Kyllä siellä nyt siinä just Katri
Yleisen Katrinkin, kun oli talo, se on semmoisen mäen alla. Ja sitten oli Salon talo, oli siinä mäen päällä. Ehkä niitä jonkunlaisen hahmottaa. Siitä, kun mentiin taas eteenpäin, niin laskeuttiin ja lähdettiin vasempaan. Niin siellä oli tämä Annu-täti ja sen miehen talo sitten. Ja okei, sä muistat ne noin hyvin. Kyllä, minä muistan. Ja sitten vielä, kun siellä oli, kun ei ollut näitä nykyaikaisia näitä systeemiä, että nuo pistettiin maidotkin sitten aina tuonne kaivoon sitten jäähtymään. Ai jaa, niin no semmoinen kaivokin saattaisi olla vielä pystyssä. No sitä heti, siinä oli semmoinen se, että siihen pistettiin ämpäri ja sitten sillä laskettiin, mutta en muista millä tavalla ne tonkat meni sitten. Kyllä ne varmaan pistettiin silloin. Siihen, niin, ja sitten pyöritettiin näin ja tuli ylös. Joo. Ei pyöritetty, vaan se oli se semmoinen vipu tämmöinen, että ai se, tässä oli keskellä, niin se liikkui näin. Ai jaa, joo. Täällä oli paino. Mä tiedän, joo. Ja tämä oli sitten, ämpäri tuli sieltä sitten. Joo, joo. Tai pistettiin varmaan sitten tämä tonkan siihen kantokahvaan kiinni ja laskettiin sinne sitten alas. Ja kai se jotenkin lähti sieltä irti sitten ja saatiin sitten taas toinen tankki, mikä tämä tonkka sinne. Oli niitä useampia, kyllä sitä maitoa tuli. Onpa jotenkin hienoa ajatella, että sä olit siellä viimeksi alle 10-vuotiaana, että sä noin hyvin muistat. Kyllä, minä muistan kyllä ne. Ei se ole vielä tämä ihan sekaisin on mennyt tämä. Koppa. Ja sitten kun ne oli tietenkin tärkeitä ja merkittäviä tapahtumia ja paikkoja. Koirinojat niin ja kaikki muistan ihan, että tosiaan niin siellä oli sitten tällä just äitin siskon ja sen miehen talon. Joo, sekin oli Impilahdessa. Impilahdessa, niin oli. Koirinoja vaan oli se paikka. Näin on, joo. Joo, hienoa, että sä muistat. Rupeatko toista kirjaa tekemään? Niin, jos sä kerrotaan sun heinätöistä. Oikein mielellään. Siis haluaisin. Kustantamo sanoi, että se on siitä kiinni, kuinka hyvin tämä ensimmäinen menee kaupaksi. Nähdään, jää nähtäväksi. Niin, mutta onhan siinä erilaisia juttuja. Tarinoita riittää. Kyllä niitä riittää varmaan. Niin. Kyllä, samaa mieltä ja muistoja. Ystäväni muistathan lapsuuteni Karjalan. Totta kai silleen se on. Sitä saa muuttaa, kun hienosti, että sen oikein sanan löytää siihen. Joo. Sähän olet siinä mestari. Minä. Olet. No niin.